Nyt eletään tosi mielenkiintoisia viikkoja. Tämä sosiaali- ja terveyspalveluiden kokonaisuudistus, joka on meidän kaikkien suomalaisten kannalta tosi tärkeä, on tulossa ratkaisuvaiheeseen tämän hallituksen toimesta nyt. Kysymys on siitä, että millä tavalla hyvinvointivaltion aivan keskeiset palvelut, sosiaalipalvelut ja terveyspalvelut tullaan toteuttamaan tulevaisuudessa. Ja tässä on matkan varrella tehty aika paljon virheitä, että on sotkettu muita asioita mukaan, kun on pitänyt sosiaali- ja terveyskokonaisuutta uudistaa. Viime vaalikaudella kuntauudistus tuli sotkemaan tätä. Sitten saatiin kahden vuoden aikana parlamentaarisen valmistelun kautta syntymä malli, jota kehittämällä tämän vaalikauden aikana meillä olisi jo nyt sote tehtynä. Sipilän hallitus päätyi toiseen ratkaisuun, ne päätyi unohtamaan tämän parlamentaarisen valmistelun, päätyvät siihen, että Kepu saa tämän ikuisen unelmansa maakuntahallinnon ja lehmänkaupan toisen osapuolena. Kokoomus sitten sai tämän markkinamallin, jossa tavoitteena on se, että yksityisille yrityksille tulee bisnestä meidän verorahoilla tehtynä sosiaali- ja terveyspuolella. Nämä kaksi asiaa on ne keskeiset, minkä takia sosiaalidemokraatit eivät ole voineet tätä hallituksen mallia hyväksyä ja tukea. Jos SDP pääsisi tätä kokonaisuutta omista lähtökohdistaan tekemään, niin me tehtäisiin se sillä tavalla, kun kunnat toimii tällä hetkellä. Me tehtäisiin vähän isompia sote-kuntia. Kaikkia puolet tunnistaa sen, että tarvitaan isompia kokonaisuuksia, jotta nämä sosiaali- ja terveyspalvelut kaikille kansalaisille yhdenvertaisesti koko maassa saadaan tuotettua. Me tehtäisiin se sillä tavalla, että erotettaisiin nämä sosiaali- ja terveyspalvelut tämmöisten isompien sote-kuntien tehtäväksi. Ja niillä olisi samalla tavalla kuin kunnilla verotusoikeus. Niille valittaisiin kunnanvaltuutettu päättämään sosiaali- ja terveyspuolen asioista. Ja se mahdollistaa sen, että ei tule perustuslakiongelmia. Tämä malli johtaisi käytännössä siihen, että nopeasti saataisiin sosiaali- ja terveyspalveluissa ne hyödyt esiin, jotka tavoitteena on alun perin ollut. Jos jossakin kunnassa on tällä hetkellä veroprosentti 20 ja se käyttää niistä 20% sosiaali- ja terveyspalveluiden tuottamiseen vaikkapa 12 yksikköä, niin se 12 yksikköä on se, minkä tämä sote-kunta verottaisi. Ja se 8 yksikköä, mikä siitä jää jäljelle, jolla tuotetaan sivistyspalveluita, tekniikkaa ja niin edelleen kunnissa, niin se jää sitten sieltä peruskunnan verotettavaksi. Eli tavallaan tämä verotus jakautuu kahtia. Asiantuntijat on ollut sitä mieltä, että sosiaali- ja terveyspalveluiden huolehtimisen niin optimaalinen voisi olla 5-12 kuntaa. No, me ollaan hyväksytty nyt, jotta oltaisiin päästy neuvottelupöytään tässä hallituksen mallista ja 18. Ja mun mielestä tämä mahdollistaa kaiken näiden välillä toteuttamisen, koska tämä meidän malli antaa mahdollisuuden ottaa huomioon niitä alueellisia, esimerkiksi matkoihin liittyviä, erilaistavia tekijöitä niin, että erilaisissakin olosuhteissa jokainen suomalainen saa hyvät, laadukkaat ja saatavilla olevat sosiaali- ja terveyspalvelut.